Joo, tänään on helmikuun 4. päivä 2018 ja tää on niinku ensimmäinen video tänä vuonna. Tänään on kylmä päivä. Viime yönä oli 14 astetta pakkasta ja nyt on jotain 10 astetta pakkasta. Mutta onneksi aurinko paistaa niin mukavasti, niin voi kuvata nyt tämän vuoden ensimmäistä videota. Sellaista, että mukava aurinkoinen harvinainen päivä on tänään, että sellaista. Juu, että täytyy vähän kuvata nyt YouTubeen vähän videotakin, että kunnia aurinkoinen mukava päivä. Mutta harmillisesti, harmillisesti on kylmä päivä, että sellaista. Mutta minkäs teet, minkäs teet? Tää lavi on, mutta eikä se kevät tule sieltä joskus kuukauden parin päästä. Että pääsis oikein mukavasti kevään tuntuun. Että tällainen on sää nyt täällä meillä, että helmikuun 4. päivänä 2018. Että sellaista, että lunta on muuta, ehkä 10-15 senttiä, mutta sellaista, että kylmän sään pitäisi jatkuu nyt pitempään, että useamman päivän ajan, että tammikuu oli hyvin lämmin, että lämmin, mutta nyt tuli kylmät heti helmikuussa, saa nähdä. Koska pääsee oikein polkupyöräilemään, kun tällaista näin. Ihan mukavaa aurinkoista säätä. Heippa sitten tällä kertaa. Heippa!